Elikkä nyt tehtävänä on muokata sitä olemassa olevaa projektia sillä lailla, että lisätään siihen se Rock Surfaces-rasteri, mikä me tuossa demon alkupuolella tehtiin. Eli tehdään tämä kohta nyt. Ja mä näytän nyt, miten se tapahtuu. Eli meillä on täällä tässä nyt kaksi eri projektia, eli meillä on tuossa se eka, missä oli mukana vain ne 4 metsätasoa, ja sitten tässä toisessa vaihtoehossa on mukana ne 4 metsätasoa plus sitten se edge removal. Ja tehdään nyt sillä lailla, niin kuin Jonesonissa kuuluukin tehdä, eli lisätään aina yksi asia kerrallaan. Eli lisätään nyt se rock surfaces, se kivipinta, kallio rasteri tähän meidän viimeisimpään Jonesson varianttiin. Ja nyt kun mä sanoin, että tehdään niin kuin Jonessonissa kuuluu tehdä, eli lisätään yksi parametri kerrallaan, niin se on totta, mutta seuraavaksi mä teen asian, joka ei ole suositeltavaa, eli mä muokkaan suoraan tähän olemassa olevaan projektiin. Eli mä en luo sitä uutta varianttitiedostoa tästä kuitenkaan, mutta kun tämä on eka demo, niin me voidaan tässä nyt touhuta ihan mikä huvittaa, eli tämä on vähän tämmöinen leikitään tällä tsetalla. Eli nyt ne muutokset, mitä mä haluan tähän tehdä, on lisätä yksi rasteritaso, ja se tapahtuu täältä Inputs Feature List SPPn kautta. Eli mä voin tämän kakkosnäppäimen kautta avata tässä tekstieditorissa, jolloin sitä voi editoida. Ja nyt sitten mähän haluan vaan lisätä sen tähän listan loppuun yhdeksi uudeksi riviksi. Ja tässä alkupäässä on näitä erinäisiä lukuja. Täällä muun muassa määritellään ne eri painoarvot niille eri rastereille. Niin pidetään nämä nyt ihan samana. Eli mä vaan yksinkertaisesti kopioin ne. Ctrl-C ja sitten Enterillä uusi rivi tänne ja kopioin ne tuohon. Ja nyt mun pitäisi sitten tietää, että mistä kansiopolusta löytyy se mun Rock Surfaces rasteri. Ja mä näen sen täältä resurssien hallinnasta, eli GHRZ-kansiosta tänne datakansioon. Ja sitten meillä oli täällä 05 New Rasters. Ja täällä on meillä Rock Surfaces Diff ja sitten Rock Surfaces 2 Diff, koska mä oon tehnyt tämän kahteen kertaan. No, mä voin täältä nyt niin ihan kakkosnäppäimen kautta ottaa Propertiesin ton tiedoston kohdalta, ja täältähän se nyt ihanasti minulle kertoo tämän tiedostopolun. Eli mä voin tämän tästä vaan kopioida. Olisin voinut kopioida sen tostakin suoraan. Ja sitten me liitän sen tänne. Ja sitten mä tarviin myös tuon tiedoston. Mä teen yleensä näin, koska ei tule kirjoitusvirheitä. Ok. Jees. Lisäsin tuohon kenoviivan ja nyt huomaankin, että tässä Jonessonin koodikielessä niin nämä eri tiedostokansioiden välillä olevat erottimet, eli nämä kenoviivat, niin on todellakin näitä normaaleja kenoviivoja vai kauttaviivoja, miksikä noita pitäisi nyt sanoa, eli mä joudun muuttamaan nämä käsin nyt sitten tähän tiedostopolkuun. Koska jos mä en tekisi tätä, niin erroria pukkaisi. Ja sitten on tärkeää, että tässä feature-listitiedoston lopussa on enter. Ja siellähän on enter, koska mä pääsen hyppäämään tuohon viimeiselle riville noin. Tuonne on ilmestynyt tuollainen tähtimerkki. Se tarkoittaa sitä, että tässä on tallentamattomia muutoksia. Mä otan tältä file ja save. Ja nyt ne muutokset on tallennettu. Ja mä voin sulkea tämän tiedoston. Voin sulkea myös tuon resurssien hallinnan. All right. Sitten. Nyt mä oon tehnyt ne muutokset tänne feature list -tiedostoon, mutta se ei tarkoita sitä, että Jonesson olisi vielä ladannut niitä muutoksia. Eli nyt kun mä klikkaan tätä instanssia, tätä projektia, niin täältä mä otan kakkosnäppäimen kautta tämän Reload Edits
refresh-käskyn, eli ladataan ne muutokset. Ja nyt sitten, kun mä taas täältä laajentelen näitä, niin mä näen täältä inputs feature lististä, että täällä onkin nyt 5 tasoa. Eli siellä on ne 4 metsärasteria ja sitten se meidän uusi kivikko kautta kalliorasteri. Ja nyt voin vaan sitten täältä kakkosnäppäimellä taas niin laittaa Q ja Run. Ja nyt se tekee meille sitten taas tänne uuden tämmöisen prosessin. Ja nyt kun meillä oli täällä klikattuna tämä Keep Map Settings, niin nyt se sitten oletusarvoisesti lähtee piirtämään meille tätä uutta rankkikarttaa, tämä tuloskarttaa tällä valitulla Classic Jonation värityksellä, mikä meillä oli tuossa äsken noissa 2 muussakin. Ja nyt sitten periaatteessa, kun tuossa teidän tehtävälistassa niin on näitä tehtäviä muitakin, eli nyt mä tein äsken tuon 6A, niin sitten tuo 6B, eli vaihdetaan sitä solun poistosääntöä, pois sitä ABF-stä tuohon 8, eli co-aerosonationiin, niin se tehdään ihan samalla lailla, mutta se tapahtuu eri tiedostosta, eli se ei vaan tapaus sieltä feature-lististä, vaan se tapahtuu sieltä settings-failista. Sitten taas, kun halutaan painottaa lehtimetsiä enemmän, niin se tapahtuu sieltä feature list-failista. Ja sitten jos lopuksi halutaan vielä oikein hurjistoa ja lisätä sinne se kuntotaso, kuntokerros, niin se sitten tapahtuu sieltä settingseistä. Eli siinä niin kuin loppudemon aikana muokataan joko tätä feature list-failia tai sitten tätä input settings-failia.